Rubbercomp kumipinnoite. Auton ruiskumaalaus. Pese kaikki käsiteltävät pinnat ja poista epäpuhtaudet rasvan poistajalla. Suojaa pinnat ja jätä 5-10 cm väliteipin ja suojattujen alueiden väliin. Ohenna Rubbercomp ja säädä maali ruisku. Maalaa ensimmäinen kerros Rubbercomp-seoksella. Älä maalaa turhan paksua kerrosta. Vaaleaa sävyä tummalle, maalaa kaksi kerrosta valkoisella ja seuraavat kerrokset pintavärillä. Tummat värit voidaan käsitellä suoraan pintavärillä. Suihkauta hitaasti edeten noin 15 cm etäisyydeltä. Anna edellisen kerroksen kuivua noin 15 minuuttia ennen seuraavaa. Maalaamalla useita kerroksia rauhallisesti saat paremman lopputuloksen kuin hosumalla. Sekoita seosta aina uudelleen, kun täytät maaliruiskun säiliön. Tarkista ja puhdista suutin säännöllisesti, jotta vältyt maaliroiskeelta. Kun pinnoite on vielä märkää, poista heti teipit ja muut suojat, jotka ovat suoraan kosketuksissa käsiteltyyn pintaan, esimerkiksi raitojen reunat. Kaikki muut suojat tulee jättää paikoilleen ja ne poistetaan maalin kuivuttua tai leikataan varovaisesti veitsellä auki, kun Rubbercomp on täysin kuivunut. Kerros on sen kuivuttua helppo poistaa vetämällä kumikerros pois pinnalta. Suosittelemme leikkaukseen muovista terää, jotta auton maalipinta ei vahingoitu. Mikäli haluat kiiltävän Rubbercomp-pinnan, voit käsitellä viimeisen kerroksen kiiltävällä kirkkaalla seoksella, ja mikäli haluat täysin matan pinnan, vastaavasti kirkkaalla mattaseoksella. Alkuperäinen Rubbercomp on synteettistä erikoiskumipolymeeriseosta, joka muodostaa säätä ja kulutusta kestävän kerroksen. Vähintään 4 Rubbercomp-kerrosta riittää muodostavaan riittävän kalvopaksuuden auton maalipinnan päälle ja kuivuu noin 8 tunnissa. Suosittelemme kuitenkin 6 kerroksen käyttämistä.